Sotaan vuoden takaista taktiikkaa, millä Schumacher silloin ajoi itsensä täällä voittoon, niin hän pysähtyi ensimmäisen kerran kierroksella 21 ja toisen kerran kierroksella 48. Ja nyt on 16 kierrosta ajettua. Mielenkiintoista nähdä. Kellä 3,2 sekuntia Michael Schumacher 8,3 sekuntia kärjestää. Ja jos verrataan noita kierrosaikoja, niin Ralf ja Jenson Button ajavat vähän kerrassaan karkuun Michael Schumacherilta. Ralf Schumacherin edellinen kierros 1.14.8, kun Michael Schumacher 1.15.2, eli 40. Edellisellä kierroksella tuota eroa tulee lisää. Kimi Räikkönen kahdeksantena tällä hetkellä 1.15.6, eli hän ajaa siinä hieman hitaampia kierroksia, 40 hitaamman kierroksen kuin muun muassa Michael Schumacher, mutta kierros Jenson Button jostain syystä sekunnin hitaammin, eli tällä hetkellä Ralf Schumacher painaa aika hyvää kyytiä. Jenson Button, Michael Schumacher, 1.6 toinen nopeampia kierroksia. Näyttäisi siltä, että nyt riittäisi Montoyolla puolestaan vauhti aika hyvin tuohon Michael Schumacherin kyytiin verrattuna. Hän tekee jättää yrittää, mutta ei pääse tuossa kohdassa vielä ohi, mutta yritys on erittäin sitkeä ja joka tapauksessa eikin tuo Montoyolla 15.9. Okei, nyt tulee hyökkäyspaikka, mutta ei aivan, tuo on vähän hankala paikka yrittää ohitusta. Se on melkein jätettävä tuohon varikolle päin tulevan pitkän suoran jarrutuksia, jos haluaa päästä ohi. Siellä on Davidian ihan turvallisesti radalla hetken aikaa. Kyllä, jälleen tuossa legendaarisessa monitorissa paloi, että hän olisi keskeyttänyt, mutta unohdetaan se monitori jälleen sikseen, koska kyllähän kuva sen kertoo aika lailla 27 sekunnin päässä Räikkösestä ja Damattaankin Kimillä on eroa noin 5 sekuntia, eli tällä hetkellä kohtalaisen turvallinen väli Räikkösellä tuossa ajalla yksi GP-kilpailussa, niin ihan mielestäni kelvollista työtä. Siinä on Ferrarilla hyvät kahinnat keskenään. Ja jos katsotaan tällä hetkellä Ferrarin vauhtia ja ennen kaikkea heidän taktiikkaansa, niin Schumin viimeinen kierros 14.5 parikellolla suurin piirtein samaa luokkaa, vähän nopeampi itse asiassa. Ja nimenomaan siihen suuntaan, että neljäntenä ajava Alonso ajaa tällä hetkellä parasta kyytiä. Räikkönen 1.15.6 edellinen kierros ja kohtalaisen turvallinen väli hänen edellään. Montoya painelee 30. Sille katselijoille, jotka ihmettelevät, missä on suuri seikkailu, niin se tulee tänään kisan jälkeisen F1-studion jälkeen noin kello 21.30. Mutta täällä on menossa sitten kyllä vähintään yhtä suuri seikkailu, nimittäin Michael Schumacher on näillä näkymin ajamassa kohti 7. voittoaan tällä kaudella ja kohti 7. voittoaan täällä Gilles Villeneuvin radalla. Ja se on sitten myöskin jälleen yksi uusi ennätys Michael Schumacherin taskuun. Toki siihen on matkaa vielä 19 kierrosta, mutta yksikään kuljettaja ei ole vielä samalla radalla kyennyt voittamaan Formula 1 historiaa. Edelleen yli 6 sekunnin päässä Kimistä, eli siinä suhteessa ei mitään sen kummallisempaa. Michael Schumacher ajaa kärjessä, ajaa karkuun pikkuveljeltään, kun tässä sitten Juan Pablo Montoya esittelee lähikuvissa ajotaitoja. Montoya pitää ihan hyvää kyytiä tällä hetkellä. On aika lähelle noita nopeampia miehiä tuolla radalla Schumacherin ja Jenson Buttonin kanssa, eli siellä ajellaan aika hyviä vauhteja. Montoyan edellinen kierros 1.14.987, eli pitää hyvää kyytiä kyllä. Montoyakin on tällä hetkellä viidentenä ja ajaa takaa Jenson Buttonia, joka siellä näkyy pienenä pisteenä. Nyt tulee vähän lähemmäs tuossa hitaamassa mutkassa. Niin